Oletko ikään ajatellut Jeesuksen olemusta? Vuosien varrella on noussut monia kysymyksiä Jeesuksen olemuksesta. Jo 4. vuosisadalla kirkon johtajien keskuudessa oli alkanut keskustelu, joka kyseenalaisti Jeesuksen ja Jumalan suhdetta. Asia keskittyi siihen, että oliko Jeesus samaa olemusta kuin Jumala, ja jos hän oli, niin kuinka Jeesus voisi myös olla ihminen? Oliko Jeesuksen jumalallinen luonto jotenkin vaaraantunut, kun hänestä tuli ihminen? Ja tästä syntyi harhaoppeja jo 4. vuosisadalla. Vuonna 325 Nikean kirkolliskokous torjui nämä harhaopit ja otti käyttöön yhden latinankielisen sanan homoousian, jonka he uskoivat antavan oikean raamatullisen merkityksen Jeesuksen olemukseen. Tämän seurauksena Nikean uskonnon tunnustuksen tuli lukea, että Jeesus oli jo ennen aikojen aikoja ja on Isästä syntynyt, Jumala Jumalasta, valkeus valkeudesta, tosi Jumala tosi Jumalasta, syntynyt, ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä ja jonka kautta kaikki on saanut syntymänsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista. Vuosisatoja myöhemmin edessämme on samankaltainen kysymys Jeesuksen olemuksesta. Millaisena nykyajan seurakunta näkee Jeesuksen? Minusta tämä on haastava, mutta todella tärkeä kysymys. Mä olen havainnut, että on ainakin 3 erilaista tapaa, jolloin ihmiset vastaa tämän kysymyksen tai kuinka he näkee Jeesuksen. Ensimmäisenä joillekin ihmisille Jeesus on tällainen my ticket to heaven, vapaa lippu taivaaseen. Tällä mä tarkoitan sitä, että nämä ihmiset elää elämänsä ihan niin kuin ne haluaa. Heillä on jonkinlainen käsitys Jeesuksesta, mutta se todellisuus ei ole oikeastaan ollenkaan muuttanut heidän sisäistä elämää. Toisena jotkut ihmiset näkee Jeesuksen tällaisena taivaallisena raha-automaattina. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että he näkee Jeesuksen, että ne voi pyytää häneltä mitä tahansa haluaa. Autot, rahat, isot talot. Ja Jeesus antaa kaikki nämä asiat heille, kunhan nämä ihmiset lupaa seurata Jeesuksen opetuksia. Kolmantena on sellainen ryhmä ihmisiä, jotka näkee Jeesuksen ihan oikeana historiallisena hahmona. Hän oli hyvä opettaja, moraalinen ihminen, joka eli 2000 vuotta sitten Israelissa, mutta ei sen enempää. Minusta tämänkaltaiset vastaukset vaikuttavat siltä, että meidän näkemys Jeesuksesta on lipsumassa pois raamatulliselta pohjalta. Jos meidän suhde Jeesukseen perustuu vain siihen, että Jeesuksen tärkeimpänä tehtävänä on antaa meille kaiken sen, mitä me haluamme, niin voimmeko me todella sanoa, että me tunnemme Jeesuksen? Luukan evankeliumissa on hieno kohta, jossa Pietari ja Jeesus puhuu kahden. Itse asiassa Jeesus kysyy opetuslapsilta, keneksikään te sanotte minun olevan? Ja Pietari vastaa siihen ensimmäisenä ja sanoo, sinä olet Jumalan Kristus. Tämä oli ilmestyksen hetki Pietarille. Pietari ymmärsi, mistä oli kysymys. Ikään kuin Pyhä Henki avasi Pietarin silmät ja hän todella näki, että Jeesus on Messias, vapahtaja, kuninkaitten kuningas ja elävän Jumalan poika. Tästä hetkestä lähtien alkoi uusi todellisuus Pietarin elämään. Ja tämä muutti Pietarin maailmankuvan radikaalisesti. Kulutuskulttuurin keskellä voi olla vaikea sisäistää Pietarin sanat, olet Jumalan Kristus, koska suuri osa elämää keskittyy mukavuuden ja aineellisen rikkausten keräämiseen. Mutta Pyhä Henki pystyy herättämään meissä tämän samankaltaisen totuuden Jeesuksesta, aivan kuin hän teki Pietarille.